Digitaalinen kaksonen on virtuaalinen vastine fyysisestä rakennuksesta. Se voi sisältää monenlaisia tietoja rakennuksesta, joiden hyödyt ulottuvat koko kiinteistön elinkaaren ajalle aina suunnittelusta ja rakentamisesta, ympäristövaikutusten hallintaan ja työhyvinvointiin. Mutta miten? Puristimme koko homman 1 minuuttiin. Digitaalinen kaksonen tai suunnittelumalli on suunnittelijalle olennainen työkalu. Sen avulla voidaan simuloida erilaisia tilaratkaisuja, materiaaleja ja toimintojen sijoittelua. Se visualisoi ratkaisut helposti ja tuottaa ymmärrystä eri valintojen vaikutuksista esimerkiksi kustannuksiin tai energiatehokkuuteen. Skanskan Firdo-toimistotalossa tehdään tietomallipohjaista suunnittelua. Se auttaa rakennusprosessin hallinnassa ja tehostaa tiedon kulkua hankkeiden eri osapuolten välillä. Digitaalista kaksosta voidaan hyödyntää myös kiinteistönhuollossa, kun tietomalli sisältää tarkkaa tietoa rakennusosista, korjaus- ja huoltosuunnitelmien tekeminen ja toteutuskin helpottuvat. Esimerkiksi jos talon käyttäjä huomaa huollon tarpeen, hän voi merkitä sen sijainnin ja tieto kulkee suoraan kiinteistön huoltoon. Firdoon suunnitellaan tällaista käytön aikaista mallia. Firdon digitaalisen kaksosen avulla tiloista kiinnostuneet voivat kiertää talon sisällä jo ennen sen valmistumista ja hahmottaa, sopiiko kiinteistö omiin tarpeisiin. Digitaalinen kaksonen auttaa Skanskaa luomaan ympäristön ja käyttäjien hyvinvoinnin kannalta kestäviä rakennuksia. Sen avulla voimme luoda asiakkaillemme tiloja, jotka tuovat hallittavuutta käyttökustannuksiin ja vaihtuviin tilatarpeisiin, ja tukea näin heidän liiketoimintaansa. Tilaa Skanskan uutiskirje, niin pysyt ajan tasalla ilmastoviisaista toimistotiloista.